Tule, tule. Tule, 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 tule. Tule, tule. Remu, tule. Joo, hienosti käy. Tule tänne, tule. Nyt ei mene lumi sinne. Tule tänne. Tule. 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 Visi. Tule. Tänne näin. Tule. Noniin. Frisbee täällä. Hei. Frisbee. Etsi frisbee. Tule, tule. No lähde nyt taluttamaan toista vähän. Ei tarvii itkeä. Tänne näin. Joo, hienot on tossa. Noniin. Tule. Remuska. Katsko ei oo sitä. Frisbee. Remu, tule. Tule tänne. Tule. Tule tänne. Noniin. Tänne näin. Tänne näin. Taluta. Hienosti kipittää. Älä nyt sinne laske. Lyhkäisellä hihnalta tuo tänne näin. Tuo lyhkäisemmällä hihnalta tänne. Noniin, Remu. Hyvin meni. Ai miten hienosti. Anna olla vaan jalassa. No, Remu. Ei, ja mä nyt sisälle vielä mennä. Noniin, mene vaan sinne. No niin, Remu. Tänne. Hyvä. Näillähän voi... Se juokse. Tänne. Remu, tänne näin. Hyvä. Anna olla jalassa. Tule tänne. Tule. Tule, tule. Tule. Tule tänne. Otetaan pois. Tule. No niin, tänne. Hyvä.